Hey!
kello 19.00 täällä Uuskissa kissat Empeen. Empeen sieltä Mikkelin parhaat pyörät ja kaikki tarvitsemasi luonot. Lisäksi myös kaikenlaiset frisbeekot, kiekot ja tarvikkeet. Haluaisitko opiskella, mutta olet työelämässä? Otavan opiston nettilukiossa voit opiskella silloin, kun sinulle sopii. Nettilukio.fi. Vauhti riittää. Ketä vielä se poikkeis? Thank you.
Tiukasti! Vahvana! Aika huono fiilis on kyllä pelin jälkeen, että olisi pitänyt kyllä pisteet hoitaa kotia tästä pelistä ehdottomasti. Vaikuttiko pelialustan kunto tänään pelin kulkuun? Tämä on ensimmäinen peli tänä vuonna tällä Nurmella. Kyllä ehdottomasti. Emme oikein missään vaiheessa päästy tuota meidän omaa peli toteuttamaan. Että oli vähän heikkoja hengitön tekemistä meillä tänään kyllä. Että mitä tästä pitää parantaa, että MP pääsee takaisin voittokantaan jatkossa? Pitää vähän olla jokaisella jätkällä enemmän meininkiä tuossa mukana ja jokainen antaa vähintään 100%. Että helppoa peli, omaa tekemistä vaan pitää. Sitä pitää vaan hieroa. Reineissä nyt mennään ensi viikko sitten. Harjoitellen sitä varmaankin. Voiton jälkeen on varmaan helppo hymyillä, mitä mietteitä pelistä? No joo, on helppo hymyillä, että semmoinen työvoitto niin sanotusti. Tuntuu tosi hyvältä tällaisen pelin jälkeen ottaa pisteet ima. Mitä mieltä pelialustan kunnosta tänään? Olisiko pitänyt mieluummin pelata Tekonurmella vai riittikö tämäkin, kun voitettiin? No, tämä riittää, jos pisteet tulee kotiin, mutta eihän se nyt paikka paljon kovin kaunista ollut. Et tärkeintä oli voitto. Tänään teet myöskin tosiaan tämän pelin ainoa maalin. Kerro vähän siitä, minkälainen tilanne se oli. No joo, mä katsoin, että tulee kakkospallo, niin se jäi hyvin jalkaan. Ja siikö, että veskari on vähän muualla, niin mä sinne silmät hie sinne päin. Millä keinoin sitten voittoputkia jatketaan seuraavan kerran PKK vastassa kotikentällä? Samanlainen työnteko. Se tänään oli helvetin hyvä ilme joukkoille, että jokaisesta pallosta taisteltiin. Että siitä lähdetään. Loistavaa, kiitos haastattelusta. Kiitos.